No niin, muodesta vaan taas kaikille mun kattelisille. Mun nimi on FinFutsi jälleen kerran. Ja me pelataan siitä onnissa muoppi ja... Muoppikommentari joo ja MK14 tämä muoppi. Red Dotti attachmenttinä. Ja of course meillä on... On profiensynä näyttäviksi. Mikäs se oli? Kikkikö se oli? Niin mä sanoin näyttäviksi, kun se niinku on niinku kikki. Näyttäviksi mennään sitä. No mutta jos mä suoraan pääasiaan tästä. Meillä on tällainen 4-5 minuutin, mä en nyt oo ihan varma, onko tää 5 vai 4 minuutin muoppi. MK14 PC gameplayina C-Townissa. Ja niinku näette, että mä oon vaihtanut Fovia nyt vihdoinkin, koska mun mielestä on kivempaa pelata tuolla ja siistimpää pelata kuin Fovi tälle. Ja mitä mä oon itekin huomannut tuon Fovin kanssa, että granaatit lentää jostain syystä kauemmas. Uskokaa tai älkää, mulla ainakin lentää jotenkin granaatit korkeammalla. Kun mä heitän sen, se lähtee paljon ylemmäs, mitä se oikeesti se niinku näyttää siltä. Jos tässä tulee niitä kohtauksia, te voitte nähdä, että se lähtee se granaatti sille ylöspäin jostain syystä. Ja tota, joo, MK14 tällainen nopei, me pelasin Dominationia 2 päivää sitten. Ja olin sitten tällaisessa samassa lobissa, missä oli jotain mun faneja täällä. Oli eka yritys oli tossa, minkä mä just leikkasin tosta pois, että vedin 17 killstreakin, olin sille, että voi vitsi mä kuolin. Ja sitten ajattelin, että no nyt vedetään se muoppi sieltä. Ja sitten se sieltä se iski se muoppi ja kun te toivoitte siellä Facebookin fanisivulla, mitä muoppia millä aseella olisi nyt kommentaattori aika, niin MK14 iskettiin sieltä. Ja mä tän jutun aiheena on tota, mä vähän puhun kaikkea jännittävää lisää tästä, mitä mun kanavalla tulee lisää olemaan, niin kuin mä siinä V-logissa puhuin. Jotenka siis voitte keskittyä rauhassa muoppikommentariin ja katsella muoppia, muopin tuloa ja kuunnella minun ääntäni. Elikkä siis, niin kuin mä sanoin, että CS:ssä tulee jatkumaan, Amnesia tulee aika varmasti jatkumaan myös ja Call of Duty MV3 ihan perus muoppikommentarit tulee jatkumaan. Ja sitten ehkä MV3 live-selostuksia facecamin kerran tulee myös. Ja ehkä Dual live-kommentariakin ehkä tulee olemaan. Ja mitä muuta pelejä mä aion myös pelata? Mä ehkä, jos mä... Kun mä en tiedä silleen, kun... mulla on ollut yksi joku varretettu Arma 2 Operation Arrowhead mun koneella. Nyt se on bugannut silleen, että mä en saa poistettua sitä enää mun koneelta. Kun mä yritän tässä uninstallointia poistaa, tai silleen niinku siihen tulee setup will terminate now, tai jotain failia, bla bla bla. Mä yritän siellä tutkailla, ja jos mä saan sen poistettu, niin mä ehkä uskallan ostaa Steamista sen Arma 2 Operation Arrowheadin, koska Arma 2 Free on jo mulla, niin mä alan ehkä tekemään datesetaa teille. Katsotaan nyt, mitä mä haluan tuosta, uskallan, koska jos siinä käy silleen, että mä ostan sen sieltä Steamista, niin se niinku menee sen sama, että varmaan, että uninstalloi, vaikka se onkin Steamin kautta, niin mä en ole varma uninstalloiko se sen uudestaan sen vanhan peli jo sieltä. Vai ottaako se sen uuden. Mä en ole ihan varma. Sen takia mä haluan, koska sitten jos mä ostan sen vasta sen turhaa, ja sitten se mun toi Arma 2, mikä siinä, niin se niinku failaa siinä silleen, että se uninstalloi sen aina. Mä en tiedä, jos teillä on jotain vinkkejä, kun mä en tiedä miksi se, siihen tulee aina jotain setup will terminate now, sit se tarvii jotain juttua siinä, mä en tiedä mitä se on, mutta jotain ihmeellistä se selittää sinne ja sitten se lopettaa sen uninstalloinnin siihen heti alkuun. Niin mä yritän jutskella sitä hommaa, jos mä saan sen niin datesetaa, ois kyllä aika kova sana mun mielestä ja sitä ois kiva livestreameissäkin pelata. Ja muita pelejä vielä voisi tulla, niin oisko toi... Tämä, mitäs mä nyt mietin tossa päivällä? No, kai se hetki mä mietin taas. Oiskohan se ollut se... Nyt mä en oikein muista kyllä. Mut niinku mä sanoin, että sais ehotella pelejä. Niinku Slenderi on myös jo yksi. Se oli se just se, mutta... Kun me saadaan se meidän V-logiin 100 laikkii. Ja miksi te laikkais tästäkin videosta niin saatais se Slenderi, koska se tulee olemaan niin pelottavaa, että... Mä oikeastaan tunkuu sen varmaan housuu siinä. Ja... Mä koitan sitä Slenderiä niin kauan, että mä saan sen läpi 88 paperia. Ja katsotaan nyt, mä laitan jonkun laikkihaasteen varmaan siihen, että näihin meillä paljon laikkeja uskallan seuraavan kerran astua Slenderin maailmaan jälleen kerran. Ja joo, nyt mä voin selittämään tästä gameplaystä tässä välissä, tossa oli aika paljon juttu, niin nytten Assassin Pro on siellä hyvä, Slate of Hand Coco Special Spaghetti, mä en sano, mitä mä sanoin ton. Sit siellä joku suomalainen rage, jotain juttu. Noi oli siis mun samassa lobissa mun kanalla, vaan silleen, että hei, oot se FinFutsi sieltä YouTubesta. Mä sanoin, joo, mun vitsi on sun kova fanis. Se on mun mielestä tosi mukavaa, kun mä näen niinku ihmisiä siellä mun faneja.
samassa lobissa, NV3. Mun mielestä se on tosi mahtavaa nähdä tai ihmisiä niinku samassa lobissa munkaan. Ja sitten niinku näin edespäin. Ja sieltä iskee meidän MOAB, Mother of All Bombs. Iskee sieltä, saadaan sit challenge Carlin 5 mobs. Elikkä toi oli, mä oon nyt saanut 7 moabia vai 6 moabia nyt PC:llä. Ja sitten pleikalla on ne loput. Eli mulla on nyt yhteensä jotain, mä sain tossa vähän niinku tänään lisääkin mobia. Elikkä mulla on tällä hetkellä 21 tai 22 moabia. Elikkä joka päivä melkein tulee, jokaiselle päivälle on melkein aina yksi muoppikommentari tulossa, jos te vaan tykkäätte katsoa. Mä viimeksi kun mä katsoin sen jutun, niin siinä oli vaan niinku 30 like. Mutta joo, likatkaa tosta viime video ja viime vlogi, ja laikatkaa videosta, kommentoikaa, subscribeatkaa, laikatkaa myös tästä videosta, laikatkaa vlogista, kattokaa joo kaikki mun videot, yritetään saada daily vievittää sinne korkeuteen. Ei mulla ollut mitään muuta, mä olin FinFutsi ja se on kaikille hyvää päivää, jotka se on, morjens!